Hei, tänään on se päivä, kun me aloitetaan YouTuben kuvaaminen. Mun yksi parhaista ystävistä Katri sanoi, että nyt kuvaatte vaan teidän normielämää sieltä täältä. Ja Ramon editoi 10 minuutin pätkiä meidän elämästä. Katsotaan saadaanko me kuinka paljon mahtuu 10 minuuttia. Mut mä lähdin just kauppaan. Adessa meni tätille yöksi mun siskolle. Ja siitä lähtee sit isin luokse viikoksi. Ja tänään me mietittiin, että mitä tekee mieli syödä. Me ei todellakaan jakseta panostaa. Mulla on matkassa mozzarella-tikkuja ja Thai cube. Mä rakastan mozzarella-tikkuja. Mä voisin vaan elää mozzarella-tikuilla, mutta se ei vaan mahdollista. Mut joo, mä tulin nyt autopesuun ja tästä matka jatkuu kotiin meidän kokkailuilta. Ja sitten me varmaan ruvetaan katsoa jotain sarjaa. Tällä hetkellä mä katsotaan Shelby. Blinders. Rakastan niiden tyyliin. Mut joo, katsotaan mitä tästä meidän YouTube-matkasta tulee. Nyt mä yritän vaan kuvaa mahdollisimman paljon meidän normielämää. Tervetuloa seuraamaan. Eli tänään se päivä, kun mä aloitan kuvannut sitä YouTubea vähän eri tavalla. Ja tää tuntuu erittäin oudolta puhua kameralle. Mut joo, vaimo meni ottaa vähän ruokaa kaupasta ja muita ostoksia ja pikkumies meni nukkumaan ylös. Ja täällä ollaan, odotellaan, että kaikki tulee kotiin. Ja hei, kattokaa tätä mun parkkiruutua. Mun vanhempien skobat mahtuu tähän samaan ruutuun, koska mulla on smartti. Ihan pienenä vinkkinä, jos sulla on smartti, niin siihen mahtuu kans jopa 2 pyörää samaan ruutuun. No niin, ja sit mennään kokkailemaan kotiin ja tosiaan ihan chilli ilta tiedossa. Minä, Ramsku ja Edis. Hello! Hello! Aloitetaanko me meidän chill evening? Joo. Meillä on aikamoiset kokkailut tänään. Katsotaan miten tää meidän YouTube lähtee oikeesti. Nyt yritetään ihan täysin. Pitäkää meille peukkui. Katsokaa kun sieltä tulee. Moi! Mitä sul Simpa menee? Miksi sä näytät niin surulliselta? Sulla on jotain päässä. Toi on ollut viikon tossa se otsas. Mä en tiedä yhtään mitä siitä on. Simba, haluaisit sä leikit sen pallon kanssa? Simba ei. Tää on itse asiassa mun pikkuveljen entinen siis koripallo. Aikutin. Todellakin entinen. Se on noin säpä oikeasti. Noniin, sit vaan kuulkaa kokkailee. Eli se olikin päikkäleillä, mut se taisi nyt herätä, kun mä tulin himaan. Ei ole hyvä. Heräskö se äijä? Mitäs nyt tehdään? Kokkailumme gourmet ruuat. Joskus on vaan tällaisia päiviä, ei oikeasti vaan jaksa. Ja sit varsinkin jos mä nyt tykätään syödä yhdessä, jos Adessa on täällä. Tai siis silleen, että sit me panostetaan siihen, että Kotiruokaa. Niin ja sitten että saadaan sellainen yhteinen hetki. Kuinka sä herää? Sä nukuit 20 minuuttia, niin. Nukuitko se 20 minuuttia? Edistä ei ole vielä oppinut kävelemään, vaikka Adessa on nyt koko ajan yrittänyt sitä opettaa. Mutta sä konttaat ja nyt meidän lähtee kuvasta, Antti. Tule tänne senkin sopii. Miten sä olet sanon pieni mies? Ei voi olla. Ei vaan voi olla säpömpää, eiks niin? Ai Edis. Jäitin Zeppelini. Saitkö sähän muroja? Isojen poikien muroja mussutat siellä. Eriksellä on Rolling Stones paita. Se on Adessa vanha. Maailman söpönkin mies. Ja siellä tietysti Simba on pitämässä vahtia. Simban syntymäpäiviä edes niitä täytit jo 4 vuotta. Miten sä oot noin vanha? Synttäritarjasta oli viikistä. Hei, ei sun nämä. Tosi hyvä. Näytä suuhun, nam nam.
Hei, mä näytän Adessa ja... Oi perkele. Mä en voi. Adessa ja mun äitipuoli keräs meidän takapihalta oreganoa. Tuoret oreganoa. Sit voi tuolla niputtaa ja laittaa niinku roikkumaan ja sit voi vähän maustaa pizza. Tulee hyvä olla pizza. Ja hei, joo. Me valittiin jo äsken YouTube. Miksi mä puhun koko YouTubesta? Siis Netflixistä, kattokaa, me ajateltiin katsoa tämmönen kakkaristeily. Mönkään meni kakkaristeily. Siis tää kuulostaa niinku just sellaiselta aivot narikkaan dokkareilta, minkä mä haluan tänään nähdä. Mönkään meni kakkaristeily. With my husband. Nyt kun mun mozzarella-tikut on tulossa, niin mä tulin pesään meikit sillä välin. Joo, Adessa lähti isille. Omalle isälleen. Se on viikon pois. Mulla tulee aina ihan jäätävä ikävä, mutta mä yritän nyt olla ajattelematta sitä asiaa tänään, niin vaan nautiskella tästä rauhasta. Vitsi, että nyt on muuten rauhallista, kun noi häät on ohi. Tuntuu niinku, että ei ole enää mitään tekemistä, koska siinä on ollut ihan sairaasti jotenkin hommaa ja stressautavaa, niin nyt sitten voidaan vihdoinkin aloittaa tää kesä sillain chillaten enemmänkin. Päivän paras hetki, kun saa pestä meikit. Siis, jos mä en juontais, niin mä haluaisin vaan aina olla ilman meikkiä. Mä en pidä siitä, että naamassa on jotain ylimääräistä. Joten tää on ihan best. Nonni, nyt on meikit putsattu. Mä laitoin pyjaman ja tää on tää, mitä mä käytin nyt tänään mun ihoon. Mä rakastan näitä Ordinaryn tuotteita. Tää on mun kädestä kiinni, sit sä syöt mun kädestä. Oi ei, hassu. Sulla on siellä kädessäkin tollanen. No. Katsokaa, tää on se, mitä Cafe Dollar syö iltapalaksi. Mozzarella-tikkuja. Täällä on mun Gainsit. Tässä on mun Gainsit. Kasvaa. Inside. Mikä fiilis sulla on ollut niin häiden jälkeen? Tosi hyvä fiilis. Minkälainen sun? Tosi hyvä. Hyvä. Nyt on tosi hyvä kans. On sun paras paikka maailmassa. Mulla on tässä paras paikka. Kannalta niinku meren miespuoliset, että se onkin naiset, että se onkin astia ja sitten kaikki tekee tarpeeksikin astiaa ja heittää sen astiaa. Niin, sinne mereen. En mä ymmärrä. Mut sit kun jengi on jos sä näkis jengin viskaamassa omia kakkojaan, niin olisi se vähän outoa kanssa. Se on niin yksityinen juttu. Ihana rakas olet. Mitä sä edes puuhaat? Ihana. Moi. Edis osaa seistä ilman tukea, mutta ei vielä ota askelia. Pikkuhiljaa. Adesta lähti 9 kuukautta sen kävelee. Niin. Just noin. Oho. Nouse vaan uudestaan. Nouse vaan. Jee. Hyvä. Hienosti. Nyt ota vaan askeleet. Edis, ota yksi askel. Oi. Jee. Hui. Kyllä se siitä. Se on niin hauska huomata, kun Edis rakastaa kaikkia autoleluja. Sen lemppari on tää tällainen poliisiauto.
Piipaa. Meiltä puuttuu vielä iltaherkut, niin Ramsku lähti hakemaan Smash suklaata. Siis se on, oi vitsi, se menee ihan ikäniin kyllä niin kuin aina. Ja siis jos te mietitte, että miten me syödään tälleen, niin siis tää ei todellakaan ole normitapa, mitä me syödään. Tai siis niin kuin normaalisti me ei koskaan syödä näin. Mutta tänään nyt on vaan tällainen päivä. Hei Edis, se on tuolla portailla. Vai hyvä luoja. Kattokaa. Ja sieltä kun sä tuut alas, niin ei oo enää poikaa mulla. Älä kiipää sinua. Hyvä. Nyt fiilis. Mikä fiilis? Vähän fiilis. Joo. YouTubessa. Tuleeks köntsä? Vannekkeen jäi tonne pikkumiehen kanssa tuohon vähän kotosalille. Katsotaan siellä nyt uutta sarjaa. Uusi dokumentti. Simba. Läpä sinne. Teis köntsälle. Noniin. Sovitaan sitä yöunille. Kerro vähän, miten me nukutetaan Edissä. Joo, se unipussi sänkyyn. Me ollaan tehty 5-kuukautisena se unikoulu, niin sieltä asti se on nukkunut ihan todella kaikki yöt putkeen. Suosittelu oikeasti kaikille vanhemmille tekemään unikoulu. Mä oon tehnyt molemmille lapsille, niin ne on nukkunut sitten ihan täydellisesti. Kaikki yöt putkeen. Hei hei! Koittakaa. Mulla on ranne ihan sairaan kipeä. Mulla ikinä oli jännetupen tulehdus. Mä en siis tiedä, onko mulla nyt se, mutta ainakin oireet viittaa siihen. Mä en pysty niinkö nojaa yhtään tälle kädelle. Et varmaan salilta tullut, mutta tää menee jo koko ajan pahemmaksi vaan. Pääsette YouTubessa seuraamaan sitä, miten tää paranee. Tosi mielenkiintoista. Meidän pitää vielä tänään nollaa meidän kämppä. Meidän iltaisin nollataan koti. Ja Edis meni just nukkuu. Sitten me suunniteltiin, että me voitaisiin tehdä siis asuntoesittely. Eikö se olisi ihan sairaan hauska? Ei tää siis mikään nyt kummonen ole. Mun siis vanhemmat on asunut tässä meitä ennen ja sitä ennen ainoastaan yksi perhe, joka myös itse asiassa asuu täällä pihalla. Ja he on kasvattanut heidän lapset täällä. Mut joo, mun vanhemmat tehtiin asua tässä 11 vuotta ja sitten mä sain tän itselleni. Ja mulle ja Adessalle ja sitten mä löysin tuon. Kaivoitko se just nokkaan? Se on sit mun jalkaa, että mä en tiedä, että täällä mä näytän sittenkin vähän. Jos meidän vielä tyyliin vastailla johonkin, tai sit mihin me vastaillaan, ei ole mitään kysymyksiä, mut... Mitä? Ei kun mietin, että pitäis me tehdä joku loppuspiikki tälle videolle, mutta siis te olette nyt päässyt seuraamaan meidän ihan super tavallista, ei edes päivää, vaan siis loppuiltaa sen jälkeen, kun mä olin käynyt ensin juonnossa. Sillä välin Ramsku vei Ediksen mun siskolle. Mä hain Ediksen juonnon jälkeen ja vein samalla Adessan mun siskolle. Sitten, mitä tapahtui? Tulis mä käymään kotona? Mä tulin käymään kotona Ediksen kanssa.
Sitten mä lähdin kauppaan, autopesuun. Tultiin himaa. Me ollaan syöty tosi tuhdisti pari päivää, niin mä en nyt halunnut syödä oikeastaan mitään muut kuin noi mozzarella-tikut. Sitten me katsottiin toi kakka-dokumentti. Se oli ihan sairaan hauska. Tai siis, eihän siinä ole siis, toihan oli ihan hirveä, mitä siinä tapahtui, että ne jäi sinne niin kuin merelle, mutta toi oli joten silti, siihen saatiin tuollaista hauskuutta, niin se oli hyvä. Ja peruspeuhaukset Ediksen kanssa, Simpan kanssa, Ramsku kävi ulkona. Nyt me vielä tänään nollataan kämppä ja mennään tutumaan. Sitten huomenna uusi päivä. Eikö siellä? Kiitos hei, kun seurailitte meidän ihan supernormi-iltaa, eli muutamaa tuntia meidän illasta. Ja muistakaa ottaa meidän tili seurantaan, niin samalla tuette meidän tätä YouTube-matkaa, joka tässä on nyt alkamassa. Tuli muuten mieleen, että nyt kun me hankittiin toi tramppa, niin te voisitte oikeasti hei Adessankaan tehdä se 24 tuntia trampalla. Se haluaisi tehdä sellaisen haasteen, siis mieti. Tää pitää ottaa jotkut tämmöiset unipussit sinne. Sitten voitte nukkua. Mut joo, me yritetään keksiä kaikkea kivaa teille, mut nyt moikka moi kaikille ja me yritetään päivittää viikon päästä seuraavan video. Heippa!